nyt me ruvetaan olemaan valmiina naisten finaaliin ja studio on saanut yhden vahvistuksenkin. Esitellään hänet tarkemmin, Joni Luolamaa. Mutta sitä ennen mennään tuonne hikinurkkaukseen ja esitellään toinen finaalisti pari. Ole hyvä, Pete. No kiitoksia paljon sinne studioon ja kyllä, tässä on nyt kaksi kovaa naispelaajaa. Minna Torkki ja Katriina Kassu-Saarinen. Teillä on nyt sitten Ella Sillanpäätä ja Saana Saarteesta vastaan matsi. Varmaan olette luonut jotain suunnitelmaa, miten tämä kova kaksikko päihitetään. Ja nyt me haluttaisiin kuulla, että mikä tämä suunnitelma on. Ihan kliseisesti omaa peliä lähdetään pelaamaan. Lähdetään nauttimaan, jalat liikkeelle ihan älyttömästi ja sitten vaan omilla vahvuuksilla omaa peliä. Eli ette ole niinku skautannut vastustajien heikkouksiin, vaan keskitytte omiin vahvuuksiin? No, just näin. Oletteko te pelannut tätä paria vasta aikaisemmin? Ei olla yhdessä pelattu aikaisemmin heitä vastaan, mutta eri parien kanssa ollaan pelattu. Et tiedetään kyllä, että tämä on Suomen ykköspari tällä hetkellä, että haastajina joudutaan lähteä tällä kertaa. Mutta ei kannata nöyristellä, te olette kuitenkin saavuttanut finaalipaikan ja se on niinku hieno juttu. Onko tämä teidän eka finaali näin kovassa kisassa? Yhdessä ainakin, eiks? En nyt muista. SM:ssä oltiin, mä olin Suhelinkaan viimeksi, oltiin pronssilla. Joo. Joo, ollaan me nyt varmaan. Ei me yhdessä olla ainakaan missään finaalissa oltu, joo. Ei. Mä olin kanssa Suhelin kanssa finaalissa viime kaudella. Ella ja Saana tosta. Mut te vaikutatte ihan hirveen rennolta. Kuitenkin finaali edessä. Ilmeisesti niin kuin ei mitään höntyilyä. Te olette sen verran jo pelannut padelia, että turhasta jännittää, eikö niin? No padel on kiva laji. Tämän pitää olla easy ja hauskaa. Ja mennään vaan ja pelataan ja nautitaan ja that's it. No hei, nyt kun tuolla on paljon sellaisia katsojia myös mukana, jotka ei välttämättä ole just aloittanut ehkä padelin, niin sanokaa nyt, että mikä tästä tekee, että tämä on niin makeeta tämä padel. Mikä on parasta? No, mun mielestä tässä on niin paljon erilaisia lyöntejä, että kun sä opit jonkun yhden, niin sit sä voit taas kehittyä ja oppia taas lisää. Eli lyöntivalikoimassa on niinku kehitettävää koko ajan. Ja sit tää on sosiaalinen, hauska, saat pallo heti elää. Ihan koukuttava. Aloituskynnys on aika matala ja sit tuo kentällä tulee aina sellaisia hassun hauskoja tilanteita välillä, kun pallot kimpoilee miten sattuu. Ja välillä tulee päin ja välillä vaikka mitä ja ei ole koskaan niinku tylsää, että on tosi hauska peli. Kyllä. Ei te on huomannut. Sitten niinku opeteltavaa riittää kaikilla. Just näin. Ja sen mä oon huomannut, että tää padel-yhteisö on tosi kiva. Tää löytää niinku kivoja tyyppejä, joko pelikaveriksi tai sitten ihan vapaa-ajallekin. Tosi mukava. Mekin ollaan pelattu siis tennistä vastakkain ihan junnuista asti ja sitten oli varmaan 20 vuotta, että ei edes oikeastaan nähty hirveästi. Ja nyt ollaan taas sit niinku tutustuttu uudelleen tässä padelin merkeissä. On ollut tosi kiva. Ja muitakin vanhoja niinku junnuaikojen tenniskavereita niin paljon ollut liikenteessä. Onko kiva nähdä, miten rennolla fiiliksellä te olette ja viekää toi rentous sinne matsiin ja oikein paljon onnea finaaliin. Kiitos. Aika makea tunnelma täällä. No niin, siinä saatiin kuulla haastajaparin kommentit ja nyt me voidaankin esitellä tämä vahvistus, joka ollaan saatu tänne studioon, Luolamaan Joni, joka piti olla itse pelaamassa välierissä ja finaalissa, mutta hän ilmeisesti jostain syystä nyt kuitenkin tuli tänne meidän vahvistukseksi. Joo, kiitos. Oli tosi mukava tulla ja nyt saatiin studion toinenkin asiantuntija Mikon lisäksi. Kiitos siitä. Joo, mahtavaa Joni, että pääsit auttaa meitä ja myöskin tuomaan niinku tämmöistä huippupelaajan näkemystä yleisölle. Ihan loistava juttu. Ehkä noihin Torkki Saarinen haastatteluun, niin kivasti puhu padellista, paljon samoja ajatuksia kuin itsellä, että on kyllä hieno laji ja paljon tapahtuu ja myös semmoinen, että vaikka mennään tosissaan, niin silti on aina hauskaa. Kyllä. Se on mun mielestä yksi padelli justiin näitä vahvuuksia, että pystytään oikeasti nauttimaan siellä kentällä ja sitten tämä aspekti, mikä siinä nousi esiin, tämä yhteisöllisyys, sitähän paljon aina puhutaan, mutta ei ollenkaan niin kuin syytä suotta. Näinhän se on. Kyllä, ja rennosti, vaikka tietysti niin kuin eessä on tosi kova ottelu, niin rennoin mieli lähtee ilman paineita haastamaan. Että tulee varmasti kiva nähdä, että saako mitä aikaan, että kyllä kova on vastus.
Siinä nähdään pikkasen tuota pelaajakortteja Saarinen Torkki, eli ikä on jo noin 49-50 vuotta. Tosi kokeneet pelaajia, molemmat mun mielestä ollut myös maajoukkueessa. Maajoukkueessa ja tosiaan Padel West on Kassu Saarisen seuraaja, Minna Torkki täällä kotihallissaan Padel House. Rankingit 6 ja 7 niin kuin näkyy. Kyllä, ja sitten jos katsoo padelin ikähaarukkaa, niin ehkä sen tyylinen laji, että myös vähän vanhempana voi pärjätä, että siellä kentällä voi pelata niin monella erilaisella tyylillä, että totta kai jos sä olet parhaassa iässä, sä oot räjähtävä, terävä, se edesauttaa tietenkin, mutta sitten sä voit sopeuttaa myös pelityyliä sun omien fyysisten vahvuuksien mukaan, että voi pelaa vähän enemmän takaa, vähän enemmän strategisesti ja vähemmän semmoista huitumista, niin kuin hyvin tiedätte. Kyllä, siellä on ihan niin kuin maailman huipulla myös naisissa miehissä, niin reilusti niin kuin yli 40-vuotiaat pelaajia myöskin. Että. Ja Suomen huipulla. Kyllä, ja Suomen huipulla ihan samalla tavalla. Että se on ihan totta, että monella tavalla voi pelaa. Ja siinä sitten tietysti turnauksen ennakkosuosikki Saarteinen Sillanpää. Hallitsevia Suomen mestareita ei ole hetkeen hävinnyt otteluakaan naisten sarjassa. Pelaa siis myös jonkun verran miesten B-luokas, mikä on loistava juttu. Siellä on hienoja matseja, he saavat siellä vähän enemmän ehkä haastetta. Ennakkosuosikkeja, mutta mitä vaan voi tapahtua aina padelissa. Niin, mielenkiintoinen nähdä, että välierähän meni tosiaan 6-0, mutta toivotaan, että tämä matsi olisi vähän jännempi. Ehkä näillä kokeneilla ketuilla voi olla vähän enemmän aseita, sit, millä ne pystyy horjuttaa meidän Suomen ykköspari itseluottamusta. Mielenkiintoinen matsi. Kyllä, mä kävin haastattelemaan tuossa kanssa Minnaa ja Kassua vähän ennen peliä, ja millä strategialla mennään. Ja siinä on just, että ehkä tältä meidän ykkösparilta on vaikea löytää semmoisia niin oikein selkeitä heikkouksia. Et se on sitten enemmänkin sitä, että pyrkii tekemään siitä pelistä sellaista, että pystyy tekemään omia hyviä suorituksia. Ja nyt heidän tapauksessa esimerkiksi tarkat terävät volleyt, että hän sanoi, että siitä pitää saada painetta ja sitten takakentältä semmoisia tarkkoja hyviä peruslyöntejä. Ei päästä sitten taas kaveria pelaamaan niin helposta paikkaa niitä volleylyöntejä siinä verkolla. Joo, siinä ehkä justiinsa välierässä Val Minetti, niin oli idea lähteä rohkeasti ja löi niin kuin tosi rohkeet, mutta sitten se kyllä näkyi virheissä selkeästi. Miten sä Jooni näet, jos sä lähet, tietysti sä oot itse jo Suomen huippuja, mutta et jos sanotaan tulee ihan huippuja, vaikka jotain espanjalaisia vastaan, niin selkeästi ennakko on parempi, niin miten sä lähtisit pelaamaan? Niin, no meillä itse asiassa eilen olikin tämmöinen niin. Vastustaja, eli oli ensimmäisen kierroksen ottelu, ja sitten täällä oli tämä meidän espanjalaispari miehissä, sit ketäpä nyt selvittisikin sitten tiensä finaaliin tuossa äsken, ja lähdettiin heitä vastaan semmoisella strategialla, että kun me saadaan paikka, niin sit pitää tehdä terävä, ja ehkä mennä sinne riskirajoille, että sit mä ajattelin, että kaadutaan sitten saapaat jalassa, jos ollaan kaadutakseen. Me voitaisiin käydä tätä läpi vielä ennen miesten finaalia tarkemmin, mutta nyt me voitaisiin mennä pelaajien esittelyyn, että saadaan finaali käyntiin. Ole hyvä, Pete. No niin, sitten mennään Padel House Espoo ja Kupra. Finnish Padel Tour ja naisten finaali on alkamassa täällä. Ensimmäiseksi pyydetään tänne häkkiin Katriina Kassu Saarinen. Ja hänen parinaan Minna Torkki! Ja näitä kahta kovaa peluria vastaan tulee tänne Ella Sillanpää! Ja hänen parinaan Saana Saarteinen! Nyt on puitteet kohdillaan. Ja tunnelma on todella hyvä ja yleisö on saapunut tänne hyvin katsomaan. Mutta Anne Kokko, meidän tuomari, meidän täytyy nyt tehdä arvota ja laittaa pelit käyntiin. Ole hyvä. Anna ja Ella, olette ykkössijoitettuja. Voitte valita Suomen lippu tai tyhjä. Mennään Suomen lippulla. Käännetystä. Hyvä. Paljon onnea finaaliin. Kiitos.
mahtava tunnelma täällä. Siellä on savua myöskin, savukonnetta luomassa fiilistä. Ai että, ensimmäisen Finnish Padel Tour -osakilpailun tältä vuodelta finaali. Ensimmäinen finaali alkamassa. Saarinen Torkki ilmeisesti voitti syötön aloituksen. Eli halusivat syötä nimenomaan ja valitsivat sen strategian, että se on hyvä saada ottelu käyntiin, niin kuin tiedätkö, oman syötön pitämisen, koska se on aina tärkeä ensimmäinen keimi. Ja tästä me just juteltiin, Joni ei ollutkaan silloin paikalla, että minkä sinä valitset, jos voitat arvonnan, että lähdetkö mieluummin syöttämään vai murtamaan heti ensimmäistä keimiä? Mä lähden henkilökohtaisesti mieluummin syöttämään. Sitten vähän kenen kanssa on pelannut, niin sitten joku tykkää lähteä palauttamaan, että ei halua sitä heti ekaa syöttöä. Että se on ehkä, mä en tiedä prosenteissa, jos näkisi, niin mä luulen, että se on fiksumpi alkaa syöttämään. Että sitten pelit alkaa olla sen verran tiukkoa ja syötöt on sen verran hyviä, että siinä on kuitenkin se etu syöttäjällä. Että sitten yhdenkin syötön murron turvin, niin sitten sä voit voittaa sen erään. Kyllä. Joo, tässä on just nämä näkemykset voi olla kahdenlaisia. Mä taas tykkään mieluummin aloittaa sillä hyvällä murrolla, mikä on tietysti vaikeeta. Mutta suuri osa aloittaa syötöllä. Mä olen siitä täysin samaa mieltä. Mutta eihän siinä ole oikeaa ja väärää, se vaan, että millä tykkää lähteä mukaan. Kyllä. Voitaisiin vähän esitellä vielä Saarinen Torkki, vähän tuntemattomampia pelaajia, tietysti padel-yhteisölle tuttuja kavereita, mutta tosiaan molemmilla vahva niin kuin tennistausta. Selkeästi se varmasti näkyy pelissä, kuten Joni sanoi, että pyrkii niin kuin volleyl painostamaan, siellä just volleyl-lämmittely käynnissä. Padel House tosiaan Torkki ja sitten Kassu Saarisella Padel West. Kassu Saarisesta mainittavaa, että on myös todella, todella vahva, siis ymmärtääkseni ihan legenda salibändi pelaajana. Ja valmentanut myöskin klassikkia, pelannut klassikissa pitkään, eli todella vahva ja monipuolinen pallopelitausta hänellä. Joo, kyllä mä näkisin kanssa, että vahva tämmöinen tausta urheilusta tukee myös sitten padelia. Tässä on niin monia elementtejä erilaisista peleistä. Täytyy muistaa, että vaikka siellä on nyt kaksi pelaajaa, niin tää on kans joukkuepeli. Yhtä lailla sun pitää pystyä tietämään, mitä sun pari tekee ja olla hyvä kommunikaatio. Yksinään riittää vaan tiettyyn pisteeseen asti. Niin, se on just se elementti, mistä ei ole oikeastaan vielä paljon puhuttukaan, mutta se, että nämä pareja kun muodostetaan, niin yleensä niiden pitäisi täydentää toisia. Et jos toinen on selkeästi eri pelityyli kuin toinen tai on selkeästi heikompi, niin häntähän sitten tullaan painostamaan matsissa. Ja muutenkin pitäisi pelata yhteen tosi hyvin, jos haluaa niin saada tulosta tuolla kentällä. Kyllä, ja ehkä noista vielä, että tosiaan volley on molemmilla vahva, mutta yksi minkä muistan, kun on Kassu Saarisen pelejä kattonut, niin jos tulee niinku löysiä palloja tuohon kämmenelle, niin hän erittäin hyvin peruslyönnillä kääntää crossilla vastustajan jalkoihin tuonne kulmaan, ja se on haastava. Siinä pitää olla tosi hereillä aaruudun pelaaja. Se tullaan varmasti näkemään. Kyllä. Mut joo, Sillanpää Saarteinen, niin siellä on se niinku perustaso ja tosi vähän tekevät virheitä, silti pelaa niinku hyvällä tasolla. Et se on kyllä se, mikä se tämän päivän ekan pelin välierän myöskin ratkaisi. Niin, ja sitten kun sulla on se reenitunnit siellä taustalla, niin mun mielestä on hyvin, Kobe Bryant aikoinaan sanoi, että sun ei tarvii mennä kisatilanteeseen ylittämään itseään, vaan sä teet siellä sen tavallisen perussuorituksen. Se on paljon helpompi lähteä matseihin, kun sä tiedät, että se tavallinen suorittaminen riittää siellä, että mitä sä oot tehnyt kerta toisessa jälkeen harjoituksessakin. Ja mä tiedän, että nyt no mistakes, tytöt reinaa, naiset reinaa kyllä tosi kovaa, että se varmaan 10-15 tuntia voisin kuvitella, että menee per viikko. Kyllä. Kyllä, joo. Mä itse asiassa kysyin myös Sillanpää tuolta Instagram-tilin kautta Sillanpää Saarteiselta, että miten treenataan. Niin siellä on lajitreeni, mutta myös fysiikkatreeni, mikä tietysti teikäläinenkin, Joni, teet tosi paljon, että se auttaa. Ja oliko vielä niin tarkasti infosivat, että Ella haluaa ennen kaikkea Ella Sillanpää kehittää nopeutta ja sitten taas niinku voimaa Saana Saarteen? Onko Jonilla muuten kokemusta, kun Mikkohan on heitä vastaan pelannut ja tietää heidän vaarallisuutensa, mutta miten sinä, ootko koskaan ollut kentällä heitä vastaan? No mä en ole heitä vastaan pelannut, mutta nähnyt sitten sitäkin useampia matseja ja aika hyvin tuntee sitten pelityyliä. Mun mielestä on huomioarvosta tosi mukava nähdä, että nyt he tällä hetkellä tuossa lyö tuommoista ylälyöntiä. Ja molemmin löytyy tämmöinen aika vahva viivuoraja, tämmöinen kun palloa lyödään sivukierrettä ja aika monesti tämmöinen hyökkäävä lyönti. Etenkin naisten keskuudessa se on
ehkä vähän harvinaisempi, että se on sen verran haastava lyönti opetella. Että sitten monet tyytyy ehkä semmoiseen vähän turvallisempaa pandeha tarjotin lyöntiin. Ja se on mukava nähdä, että he on ottanut myös sitä haltuun. Joo, ja Sillanpää Saarteinen pelaa myös tosi hyvin yhteen, että he varsinkin Saarteinen, kun pelaa A-ruutu, niin tietää tosi usein, mitkä pallot niin kun Sillanpää tulee siitä ylhäältä keskeltä lyömään. Ja antaa paljon Sillanpään ottaa sitä keskustaa haltuun. Joo, ja kyllähän sen näkee, että he on sit parina pelannut tosi pitkään niin kuin ennen padeliakin, että sitten se kommunikaatio toimii hyvin. Ja kyllähän se on niin kuin yksi avaintekijöitä siihen, että se peli toimii. Nyt pelaajilla näyttäisi lämmittelyt olevan valmiina ja päästään pian aloittaa. Onko sulla, Joni, jotain tässä kohtaa, just ennen kuin ollaan menossa kentälle, jotain rutiineita, mitä sä aina teet? Niin, hyvä istahtaa hetkeksi alas ja katsoa, että sulla on siinä juonpulot valmiina ja sitten tarvitaan pikku purtavaa siinä peliaikaa sillä lailla, että sulla on siinä hikipyyhe viimeinen tsekki, että varusteet on kunnossa. Eikä siis sitten lähdetään kenttää kohti ja nauttimaan. Syykkaat sä itsesi johonkin tiettyyn mielentilaan ennen kuin lähdet kentälle? Niin, no se tapahtuu melkein sitten jo ennen matsia, semmoinen latautuminen. Et se tapahtuu taas nyt viikon aikana, että fysiikkareenit on muodostettu sen mukaan, että ei olla lauantaina ihan piipussa. Ja samaten sitten kevyttä lajitreeniä siihen loppuun. Ja sitten oltiin täällä kanssa sitten perjantaina ottamassa tuntumaa kenttään. Sitten päästään katsoa, sieltä lähteekin. Minna on lähdössä sieltä syöttämään. Joo, kyllä. Torkki aloittaa, pelaa B-ruutua ja Kassu Saarinen menee A-ruutuun. Hyvin Saarinen torkki saa pidettyä verkkoja. No noin. Siellä mentiin eteenpäin, Sillanpää yritti saada verkkoa haltuun, mutta hienosti pudotti jalkoihin ja aika vastustamaton pallo. Hieno lyönti oli torkki. 15-0. Siinä loistavalla syötöllä pakotti Sillanpää helppoon syötön palautukseen ja hieno naulaus 30-0. Vau, wow, oli hieno yritys. Ilman verkkonauhaa niin olisi varmaan ollut pinna. Joo, sieltä nähtiin ensimmäinen tämmöinen lyönti, mitä sanoin tuossa ennen, että kämmenellä koittaa crossia hakea tuonne alakulmaan niin sanotusti. 30-15. Hyvin pitävät paineet. Kyllä aloittanut vahvasti Torkki Saarinen. Pelaa varmaan nimenomaan just niillä omilla vahvuuksillaan ja saanut verkon pidettyä hyvin, eikä ne ole Sillanpää ja Saarteinen päässyt dominoimaan verkolle, missä on äärimmäisen vahvoja. Volleypeli loistava. 40-15 ja 3 game palloa olisi nyt. Loistava palautus. Hienosti linjaa pitkin palautti. Ja 40-30. Tämä on siis äärimmäisen tärkeä aloitus nyt. Pitää omaa syöttöä, niin saisi hyvän fiiliksen tähän eka eräänsä. Hyvä syöttö. Ja niin, sieltä se ensimmäinen game puristettiin. 1-0. Kyllä, erittäin hyvä alku Saarinen Torkilta. Et siinä oli muutamia helppoja virheitä tietysti Sillanpää Saarteeseen, mutta erittäin hyvä alku. Tekee varmasti hyvää tälleen, että saa se ekan game heti ja sit vaan urku auki ja seuraaviin kohti. Joo, mä olisin itse odottanut ihan verran terävempää peliä siitä Elalta ja Saanalta ja varmasti tullaankin näkemään, mutta siinä oli pientä semmoista epäröintiä, otettiinkin puolivolleen, sen sijaan, että oltaisiin menty 2 askelta eteenpäin lyöty pallo ilmasta. Ja volley tosiaan tarkoittaa siis ilmasta lyötävää palloa. Ja Sillanpää aloittaa tutusti syöttämään ensimmäisenä heidän puolellaan. Oliko sisällä?
Kyllä se taisi olla sisällä. Kyllä. Hieno syöttö, 15-0. Vau, hieno pallo ja hieno ohitus Torkilta. Torkki on nyt muutaman kerran tuolta ylhäältä, kun Sillanpää tulee vastaan, niin ohittanut tuolta hänen rystypuolelta. Tasan 15. Siinä nähtiin Sillanpään tehokas viporalyönti sinne kulmaan ja siitä 30-15. Joo, toi vibora tonne A-kulmaan, se oli se lyönti, missä itsekin oli kyllä haasteessa Sillanpäät vastaan, kun pelattiin. Se taisi olla pikkusen leveä. Kyllä. 40-15. Nämä on painavia nämä heidän volleita, jos ne pääsee siltä oikealta korkeudelta lyömään, niin niitä aika vaikea puolustaa. Ja siinä liikkui hienosti Sillanpää myös oman volleen perään eteenpäin ja oli valmiin tappamaan pallo, jos olisi tullut verkon yli. Ja nyt Kassu Saarinen syöttää sitten 1-1 tilanteessa. Siinä pääsi yllättämään. Oli vähän onnekas. Oliko se oikea lyönti? Oli se ilmeisesti. Joo, mutta siinä tuli joku ihme kierre siihen palloon, että sitten se vähän yllätti Kassu Saarisen. Se ilmeisesti osui jotenkin mailan reunaan pelkästään hipas ja sitten tuli tämmönen. Siinä on se maila osui ennen tuohon lasiin ja siitä sitten jännässä asennossa. Joo. Hyvä ajatus oli. Pehmeällä käsillä stopparia, mutta tällä kertaa se nyt ei onnistunut. Nyt on äärimmäisen haastava lyönti stoppari noilla padel mailoilla. Silloin tällöin tulee paikko. Äsken oli hyvä paikka sitä koittaa. 0-30. Loistava lobi. Hieno pallo, jakso vaan tehdä nöyrää puolustustyötä ja sieltä se virhe tuli sitten. 15-30. Joo, hienosti taisteli. Kassu Saarinen toi yhden pallon vielä takalasin kautta takaisin. Sitten on tärkeä pallo, että ei tule breikkipalloja. Siinä vähän. Mikä se helpohko virhe? Oliko huonosta asennosta vai mikä? Oli hyvä lobi, joutui vähän huonoa asentoa Kassu Saarinen ja huono osuma palloon, että sehän vähän vaan hipas sitä. Niin. 3 breikki palloa. Sieltä tuli nyt Saarteiseltakin vähän helpohko virhe. Ei ollut tavallaan kova paine, mutta jostain syystä. On huono asento. Oliko huono pomppu? Vähän luki pomppu väärin. Siinä oli sivukierrettä, pallo pomppaa maasta vähän eri tavalla. Ja toinen parellisi ihan hyvä strategia. Lyöt semmoisen vähän hiljaisen ja koetat päästä takaisin verkolle. Et aina se kova lyöminen tässä pelissä ei ole se juttu. Vielä 2 breikkipalloa, 30-40.
Fiksusti pelasivat, todella hienosti. Äärimmäisen hienoa ilmapelityöskentelyä tuossa. Minna laittoi tosi monta pandehaa tuonne, eli tuolta ylhäältä kun lyötiin. Ja mun mielestä huomioarvoista myös, että todella hyvin pääsi takaisin verkolle. Ja padellista tosiaan tuossa verkolla kun ollaan, niin käytännössä tarkoittaa hyökkäysasemia ja sitten tuolta takakentältä puolustetaan. Hyvin pääsi takaisin sinne asemiin. Ja Sarteinen ottaa vastaan sitten golden pointin, eli tähän palloon ratkee game. Hienoa taistelua Kassu Saariselta, mutta ihan ei riittänyt. Tarpeeksi jäi vajaaksi toi ja siitä pääsi Saarteinen. Joo, siinä jäi vähän paineen alle. Eivät saaneet yhtään niin kuin lopia, millä olisi voinut paineen purkaa siitä ja loppujen lopuksi sitten naulasivat. Tuossa ehkä taktisesta huomioarvosta, niin toi taktiikka, millä Sillanpää Saarteinen pelaa, eli he nostaa. Selvästi koittaa nostaa varsinkin A-han palloa ja sen jälkeen kun Kassu Saarinen lyö ylhäältä ja sen jälkeen kun on vahvat peruslyönnit Saarteinen sillan päällä, he koittaa lyödä jalkoihin ja hyökkää siihen perään. Muutaman kerran toistunut toi sama kaava. Ja tekee sitä kyllä tosi hyvin Sillanpää Saarteinen. Kyllä, en mä sanoisin, että tosi ehkä Kassun pitäisi... Welcome to Spain. This is the paradise to paddle. No niin, ja sitten jatketaan Saana Saarteisen syöttövuorolla ja 2-1 tilanne. Haetaan sitten vastabreikkiä. Ai. Siinä käy hyvä tuuri, mutta on hyvä lyönti. Ja tuossa nähdään taas toi Saarteisen kahden käden rystypommi. Onko tota lyöntiä miehissä kenelläkään? Ei tuu mieleen. Joni? Muutamilla pelaajilla on. Kyllä se sieltä löytyy. Ehkä miehissä se, että jos sitä lyödään vahvasti yläkierteisen, niin pelaajat juoksee niin hyvin eteenpäin liikkuu, että se ei ole välttämättä paras lyönti. Joo, se on enemmän ehkä takakentältä sitten lyötävä lyönti enemmän. Joo. 30-0. Aiku hienosti pelasivat. Kyllä stoppari on henkilökohtaisesti kaikista kaunein lyönti tässä lajissa. Ei helpoin, mutta kaunein. Siinä verkon hallinnasta taisteltiin monen kertaan, se vaihtui. Siitä ne yleensä ne pisteet voitetaan kuitenkin, kumpi pääsee lähemmäksi verkkoa. Että näin se vaan on, että sinne pitäisi pyrkiä. Kliininen viimeistely. Hyvä alakierteinen takalasi, mikä ei juurikaan sit pomppaa ja 40-15. Ai, sieltä tuli Kassu Saariselle omaa lääkettä. Omaa lääkettä crossina ja tosi hyvä lyönti Saarteiselta. Pidetään syöttää. Seuraavana syöttää Minna Torkki. Sitten olisikin tärkeä pitää, ettei karkaa sit Saarteineen ja Sillanpää. Ja Torkki aloittaa 1-3 tilante syöttää. Ei.
Loistava lobi. Hieno viimeistely sivuhäkin kautta. Sieltä se harvoin pomppaa mukavasti ja näin kävi nyttenkin. Hieno painava rysty ja sen jälkeen pakotettuna joutuu antaa tämmöisen helpon lopin ja sitten naulaa siitä. Kyllä, ja hieno tuuletus perään vielä. Vähän meininki. Moos. Tasa 15. Hyvin sai palautettua jalkoihin ja sitten tulee näitä virheitä aina. Joo, kyllä Sillanpää Saarteisella on vahvat palautukset. Tulee niin vahvasti sen tenniksen kautta. Toi vahva peruslyönti ja pystyy painamaan sen pallon just verkon yli ja sitten tippuu jalkoihin. Niin niistä ei ole helppo lyödä varsinkaan hyviä volleyt. Aitavasti. Siinä oli mukava väli siinä keskellä. Sinne hidastettu, niin ei mitään mahdollisuuksia. 15-40. Kolme murtopalloa taas heille. Olipa hieno minnat, koska oli myös tosi hyvä lyönti Saarteiselta siihen niin just semmoinen, mikä tippuu. Loistava volley. 30-40. Ihan hyvä ajatus käännöllä oli, mutta vähän oli mailla väärässä asennossa ja sieltä se toinen murto tuli ja nyt ollaankin 4-1 tilanteessa. Miltä se Joni näyttää? Uskotko, että pärjäisit meidän Suomen ykkösparia vastaan? Aika pehmeät kädet on ja iteltä ei tommosia lyöntejä kahden käden rystyä, mielettömiä lobeja kahden käden rystyä tuolta. Esimerkiksi syötön palautuksen mun mielestä tosi hienosti laittaa, ellei siitä kahdella kädellä nostaa palloa ilmaan. Se on aika harvinainen, että sitä ehkä miesten puolella harvemmin näkee. Luulen, että se on ehkä, ketkä vahvan tennistausta oma, niin se ehkä luonnollisemmin tulee sieltä, mutta kyllä mulla on omia valmennettavia, ketkä on niinku opetellutkin sitä kahden käden rystyä, ehkä sen voimantuoton kannalta just. Onks Juusolla muuten tapanaisella kahden käden rysty? Joo. On tommonen, olisiko se sitä verkon päältä välillä paukuttanut yli? On, ja varmaan se vähän mailastakin riippuu, että jos on vähän painavampi maila, niin ehkä tulee luontaisemmin se kaksi kättä siihen, mutta se vaihtelee ja silloin omat etunsa ja omat käyttötilanteet. Molemmat on niinku oikein. Aika harvoin meillä on mitään täysin väärää parellissa. Niin, jokaisella oma tyylinsä, kunhan se vaan hallitsee hyvin. 4-1 tilanne ja Sillanpää syöttö. Olipa hieno lyönti. Hyvin haki vielä. Sitten siinä ei oikein tiedetty, kumpi nappaa palloa ja joutui huonosta asennosta lyömään. Ja ne menee helposti verkkoon, sit, kun ei ole asento kohdilla. Siinä oli vaikeasta asennosta Sillanpäältä tosi hyvä lobi. Aaruudun kasvusaarisen yli. Hieno korkea lobi. Nyt on vaikea. Vähän karkas pitkäksi. Tasa 15. Aika harvoin heiltä tulee virheitä, mutta kyllä hekin ihmisiä on kuitenkin niin kuin kaikki, että kun jaksaa puolustaa nöyrästi, niin kyllä sieltäkin ilmaisia pisteitä välillä tulee. Siinä oli Torkilta tosi hyvää puolustamista, hyviä lobeja. Oho.
Mitäs siinä, Joni, tapahtui? Oliko vaan väärä asento? Tästä oli tosi hyvä lobby, että se on kaksi oikeakätistä pelaajaa, niin sitten tuolla tommonen niin sanottu Arudun pussi, mihin sitä voi lobata, että se... sinne on vaikea kerätä kummankaan. Hyvin paineisti ja sai sieltä virheen 30-30. Tuossa on vahva kierre tuossa sillanpää Viborassa. Vahva sivukierre. Juka Volleu karkasi ja sivuseinään osui ja 40-30. Hyvin kaivo matalasta pallosta. Se meni kattorakenteisiin. No mehän ollaan taas kultainen pointti, kultainen piste. Hienosti kaivo kyllä torkki ton pallon ihan todella matalalta vielä. Golden point. No. Ja niin, tuli toinen game sieltä. Hyvin pelasivat. 2-4. Joo, ja breikki. Kyllä. Ihan varmasti ensimmäinen breikki, mitä tässä turnauksessa sillanpää Saarteinen on antanut. Kyllä. Joo, ja tämmöisiä lobeja nyt tarvitaan. Siinä oli todella hyvää puolustuspelaamista. Laitettiin kaveri vaikeille lyöntipaikoille. Tota pitää nähdä, jos mieli jatkossakin napsia, keimejä ja murtoja. Mahtava palautus pitkin linjaa. Oli hieno, pääsi yllättää hieman torkia. Oli kyllä loistava. Vähän otti pieni liike keskelle ja sitten se on myöhäistä. Et se enää ehdi sitä toiseen kyllä suuntaan. Kyllä. Nyt jäi lyhyeksi. Ja naulaa. Hieno smässi. Todella hyvä smässi. Toihan teknisesti yksi vaikeimpia liikunnallisia taitoja varmaan, mitä voit harjoitella. Et mielettömän vaikea lyönti. Kyllä. Tasa 15. Ai, tosta nautin kyllä. Oli upea stoppari. Ensin juoksuttaa keskelle. Aivan täydellinen syöttö keskelle. Täydellinen syöttö ja sieltä niin sitten toiseen kulmaan niin stoppari. Upea lyönti, Kassu Saarinen. 30-15. Tässä nähdään, että hyvin monella tapaa pystyy tekemään pisteen padellissa. On tosi monta erilaista tapaa. Nyt on Kassu Saarinen show menossa. Kyllä tuossa nähtiin hyvin toi, että jos lähdetään niin kuin painostamaan yhtä pelaajaa, niin kannattaa pitää se paine siellä, koska hän on vähän aina huonossa asennossa. Ja niin kauan kuin sieltä sit tulee paikka, jolloin pystyy niittaamaan. Ja tosta ei ehdi lähteä enää eteenpäin liikkeelle, että nimenomaan kun tekee se smashin sinne jalkoihin, niin se on aika tekemätön paikka. Kyllä. Kolmen game pallo, 40-15. Hienosti pelasi. No, siinä aukesi hiukan paikkaa, että sitten jos toi takalasista tulee isku pomppaa korkealle ja sitten jos siihen kerkee, niin sitten yleensä pääsee vastahyökkää, että se on siinä mielessä riski. Aina ei voi lyödä nappipohjassa. 40-30. Ai miten hieno ajatus oli. Olisi ollut tosi hyvä lyönti. Mut verkkonauhaa napsahti. Sitten ollaan taas Golden Pointissa. 40-40. Äärimmäisen tärkeä tätä erää ajatella. Hienosti pelaa Torkki ja Saarinen. Hienosti haastaa koko kyllä ajan, joka pallossa. Kyllä. Pitää syötö ja matsihan on... Jännä kuin mikä, 4-3 pääsee Saarteinen syöttää seuraavaksi. Äärimmäisen tärkeä game. Nyt on momentum. Joo, harvinainen tosi selkeä palautusvirhe. Pakko kyllä
fiilistellä vähän tota Saarinen Torkin niinku peli-iloa ja siellä hymyillään aika paljon ja selvästi. Ehkä se kokemus tuo semmoisen tietyn rentouden siihen, että pidetään näyttää, että Torkki Saarinen pitää oikeasti hauskaa tuo kentällä. Niin, ne pelaa niillä just niillä vahvuuksilla, eikä yritä liikaa. Ei lyö liian kovaa palloa vaikeista paikoista, vaan pelaa fiksua, niin kuin padelkentän sakkia niin sanotusti, ja odottaa sen paikan. Ja sit kun on, niin sit isketään, mutta äärimmäisen hyvät kaksi edellistä geimiä, veivät molemmat. Ja todella hyvät geimit oli, ja se on niin mahtavaa nähdä, että pystyy iloitsemaan pisteistä. Se on ehkä meillä suomalaisilla vähän semmoinen haastava juttu, että monesti tuo parekentillä näkee liiankin synkkiä ilmeitä. Sitten jos on hymyillä, että pidät siellä hauskaa, niin se herkästi tarttuu. Kaikki nämä meidän tunnetilat tarttuu tuolla kentällä, niin meidän pitäisi ehkä vähän useammin uskaltaa näyttää niitä tunteita. Kyllä, samaa mieltä, samaa mieltä. Jos seuraa vaikka World Padel Touriin, niin se on aika joka pisteen jälkeen melkein tykitellään. Eli ääntä kentälle, hyvät ystävät. No niin, 4-3 ja Saarteinen syöttö. Vähän karkas syötön palautus siinä. Sivuhäkki ja 15-0. Onko niin jäätävä hyviä syöttöjä vai? On hyviä syöttöjä, mutta semmosia, mitkä silti olisi tärkeä saada takaisin. Että kyllä useimmiten, jos syötös tulee suoraan piste, niin se on niin kuin, ei välttämättä syöttäjän hyvyyttä, vaan kyllä mä näen itse, että kaikki pitäisi pystyä jollain tapaa palauttamaan. Nyt on hyvä paine. Sieltä se pinta tulee. Todella hyvin. Neljä hyvää lyöntiä. Paine pysyy siellä ja loppujen lopuksi rankastiin. Ja siinä Minna näytti nyt sitä osaamista, mitä hän sanoikin, että hän tykkää padellista, kun siinä on niin paljon niitä lyöntivalikoimia. Että sieltä näkyy pandehaa ja viboraa ja todella hyvää volleita. Että sieltä löytyy nyt kaikki. Kyllä. 30-15. Sitten karkas vähän lopi pitkäksi ja päästään syöttämään kolmella geimipallolla 5-3 johdosta. Joo, kolme palautusvirhe tähän geimiin nyt. Ja neljäskään palautus ei ollut mikään huippu, jäi vähän vajaaksi toi lopi. Että kyllä se niinku, silloin kun lähdetään niinku murtoa hakemaan, ne syötön palautukset on niinku kaiken A ja O. Jos niitä ei saa riittävän hyvinä, niin se on äärimmäisen vaikea kyllä murtoa tehdä. Kyllä. Samanlaisia ongelmia on vastustajallakin. 15-0 ja Torkki jatkaa syöttämistä. Kyllä siinä huomattiin just toi, että kun Kasu Saariselle tulee nosto, hän lyö ylhäältä, niin sen jälkeen Saarteinen painaa jalkoihin ja pääsee tekemään sen pisteen sen jälkeen. Kyllä, hienosti pelat. Tasa 15. Vähän pääsi Torkilla karkaa, aukes mailla ja meni sivuseinään. 15-30 ja kahden pallon päässä erävoitto. Hienosti reagoi siihen verkko-osumaan ja mahtava naulaus. Joo, tosi hienosti reagoi siinä Torkki verkko-osumaan, että se oli kyllä, toi ei ole helppo tilanne, kun se tulee tosi nopeasti siitä, niin. Yleensä siinä tulee mietittyä ja tehtyä turha vaikea ratkaisu siitä sitten sen nauha-osuman jälkeen. Kokemus tuo varmuutta ja rauhallisuutta. 30-30. Jopa korkea lobi. Äärimmäisen fiksua peliä. Sinne jäi kulma auki ja hiljainen kulma on mahdoton pallo ehtiessä. Nyt on sitten kaksi eräpalloa, 30-40.
Wow. Ei ollut helppo lyönti. Hienosti torkki. Torkki kesti paineet eräpallotilanteessa. Nyt on 40-40 ja golden point. Eli seuraavaan pallon ratkee tää keimi. Ja ehkä tämä eräkin. Ai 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 ai, tuli just upeasti keskelle ja molemmat mailat menee siihen ja sit siinä kävi ikävä onnettomuus ja pallo karkaa ulos. Ja monesti niitä, että melkein parempi kaksi mailaa kuin ei yhtään mailaa, että sit se nyt kumpikaan nyt ei saanut siihen sit osumaan, mutta me saatiin ensimmäinen erä paketoitua. 6-3 meni suosikeille, mutta sanotaan näin, että aika positiivinen esitys oli kuitenkin vastustajilla. Mitä sanotte Torki ja Saarisen pelistä? Niin, siis todella hyvällä peliasenteella. Nyt sitten nähtiin monipuolista peliä ja hyvin haasto sitten monissa tilanteissa, että ja otti sieltä syötön murro, hyviä palautuksia ja muuta. Ehkä tässä toisessa erässä vielä pitää sit saada niitä lobeja, mitä oli niissä parissa gameissa. Nyt oikeasti saada Sanaella sitten vähän epämukavuusalueelle ja lyömään vaikeisiin palloihin. Joo. Mitä sä näet, Mikko? No siis, kyllä sieltä sitten kuitenkin perusvarmuus, lyöntien taso nosti Sillanpää Saarteiselle tämän erään, mutta tosi hyvin pelasi Torkki Saarinen. Etenkin Torkki ylhäältä lyönti oli hyvä. Oli niinku suht vahvaakin viboraa välillä ja teki pisteet sieltä. No niin, ja sitten saatiinkin toinen erä käyntiin ja Sillanpään syöttövuorossa hieno Saarteisen smässi, mutta pahoitteli sitä, kun suuntautuu aika pahasti päin, mutta eihän tässä onneksi kenellekään mitään käynyt ja 15-0 Sillanpää jatkaa. Nyt on tehokasta. Hieno. Hieno vipora. Pienellä marginaalilla ihan tonne reunaan. Kyllä se sisällä oli, että pomppu oli tosi hyvä. Hyvä, mutta tosi pienellä marginaalilla. Hyvä lyönti. Tässä tosiaan ranking-pisteiden ja turnausvoiton lisäksi pelataan 1 000 eurosta voittaja parille. Olipa hieno palautus. Wow. Joo, se on, mikä Mikko sanoi, että se on niin kuin monille pelaajille sit myös mukava lisä ja mahdollistaa sitten sen, että meillä on pitkällä tähtäimellä oikeasti täällä meidän maassa ammattilaisia ja sitten se, että junioreilla on oikeasti paikka myös mihin tähdätä KV-kenttien lisäksi. 30-15. Hienosti otti Torkki sen. Fiksu hiljainen lyönti sinne takaseinään, mikä juuri mihinkään pomppaa ja 40-15. Tosi hyvä kovuus tuossa lyönnissä. Tuli tosi innoittavasti. Olisi ehkä pitänyt ottaa ennen lasi. Oli sen verran hiljainen. Hyvin oli siinä saana ennakoi ja näki sen lyöntisuunnan ja oli sitten heti maalalla välissä siinä. Toi on tosi paljon sitä toi verkkopelaaminen, että pystyy ennakoimaan, että mihin se vastustaja siitä lyömässä. Ja sitten tästä tulee nimenomaan se kokemus, että sitten jos vähemmän padelia pelanneet, niin se verkkopeli on alkuun vaikeaa. Just etenkin se, että ei ihan varma mihin se pallo tulee lähtemään. Kyllä, lukee vastustajan lyöntiin ja sitten tajuu mennä tarpeeksi lähelle verkkoa myös. Kyllä.
Mikä Silkka sun suosikkialue tässä pelissä? Mille sä sytyt eniten? No kyllä, mulla on vähän niin suosikkilyönti on semmoista hidastetut. Takalasi, mistä muut lyö pahadaan, niin mä tykkään vetää sinne jalkoihin, sinne tiedätkö sivuverko. Niin tää hyökkää siihen keskittämään. Silloin kun kaikki peittää keskustaa, niin mä vedänkin sen lirun sinne sivuverkkoon, niin se on aika kiva lyö. Oletko sä oot semmonen vanha kettu? No vanha ainakin, en ketusta tiedä. Ja Torkki aloittaa sit tärkeä oman syöttöpuolet. Saavat erään niin sanotusti oikeille raiteille. Hienosti päin. Joo, silloin pääsi hieman pyytää anteeksi myös päin lyöntiin, mutta se ei missään tapauksessa niin kuulula, se ei ole missään tapauksessa väärin lyödä päin. Et se on yksi tapa lyödä. Jos tulee tosi kovaa, niin se on tosi haastava pallo. Fiksusti pelasivat, odottivat paikkaa ja sitten hieno naulaus Saarteiselta. Ehkä pääs Saarteinen vähän yllättää molemmat, että molemmat Saarinen Torkki otti ehkä hitaampaa lyöntiin. 0-30. Hiukan karkas taas. Hyvä lobi, riittävän pitkä ja sitten joutui huonosta asennosta lyömään. 0-40. Liian lyhyt lopi ja varma rankaisu Kassulta. Vähän tietysti joutuu pahoittelemaan, kun menee päin, mutta niin kuin sanottiin, kuuluu laji 15-40. Erinomainen volley. Todella lyhyellä backswingillä ja toi on nimenomaan, että se maila on siinä edessä ja vartalo on voima sinne, että ehkä aloittelija, jos näkee turhaa sitä virhettä, että sitä lähdetään hirveän kauas viemään sitä mailaa. Niin se liike on lyhyt ja terävä, kyllä, enemmän kyllä. Kuin niinku hidas ja pitkä. Tärkeä pallo, 40-40 nyt, ja nyt tulee taas golden pointti sit seuraavaksi. Tuttu taktiikka. Saarteinen on ottanut jokaisen näistä kultaisista palloista. Se on selvästi etukäteen sovittu. Kyllä he on tehokkaita. Silloin kun jätät lyhyeksi, niin aina käytännössä naulaavat sitä pinnan. Siinä saatiin hyvin painetta Saariselle ja sitten sen takia jäi lobi vajaaksi. Ja Saarteinen naulasi kyllä tosi hyvin. Ja 2-0. Hienosti käyttivät, kun koko joutui puolustamaan Torkki koko kenttää, niin aivan kulmaan pallo ja ei ehtinyt enää sinne. Toi on myös tärkeää, että pystyy käyttämään tuota etukentän aluetta tuossa. Että se on ehkä se haastavampi paikka ehkä alkuun pelata, mutta just jos palloa kääntää ristiin, niin se on ehkä helpompi silloin sitä lähestyä. Hyvä syöttölasi ja hiukan epäonnistunut palautus, kun mailla taisi kopsahtaa myöskin lasiin, niin 30-0. Ja siellä toinen syötön palautusvirhe sivuverkon kautta tänne ja 40-0. No se oli tehokas game. Siinä ei jäänyt. Se oli tyylipuhdas game ja nyt täytyy sanoa, että oli ehkä enemmänkin taas sitten pelaaja saanut hyvyyttä siinä, että sitten sai painavia syöttöjä ja sitten
ei oikeastaan missään vaiheessa menettänyt sitä syöttäjän etua. Ei. Padelissahan on se jännä, että sitten nähnyt tilastoa siinä, missä tenniksen syöttäjän etu loppuu noin 3-4 pisteen jälkeen, niin sitten tuolla ihan huipputasolla maailmalla, niin se syöttäjän etu saattaa kestää yli 12kin. Keskimäärin 12 pelatun pallon jälkeen se vasta loppuu se syöttäjän etu. Joo. Sitten taas tässä nähdään niin paljon vähemmän suoria pisteitä syötöllä verrattuna tennikseen. Nimenomaan. Ja nyt tässä hyvin näkyykin sitten, että heti tietty lähdetään haastaa sinne verkolle. Ja tähän ainakin kannustan kanssa, vaikka alkuun vaikeeta onkin sinne mennä. Mutta verkolle vaan pelaa ja pelistä tulee monipuolista. Ja Saarinen syöttää 0-3 tilanteessa. Jälleen kerran niin loistavasti ihan heidän keskelle palloja. Ihan sama kumpi se olisi mennyt, niin vaikea olisi ollut. Siinä Kassu Saarinen pahoitteli, että hän otti sen pallon, mutta ei se olisi ollut helppo Torkilla kanssa. Ei olisi ollut helppo, joo. Hyvä lyönti keskellä. Tuosta äskeisestä Nantin semmoiseen tilanteen, mistä leveeksi meni. Itsellekin tulee paljon kyselyä, niin sitten, että mitä tämmöiseen tilanteeseen pitäisi tehdä, niin se syy löytyy usein siitä aikaisemmasta, että on sitten päästy lyömään vastustajan helposta pallosta. Kyllä. Hyvin painosti Saarinen siinä, mutta sitten kun oli iskun tai pisteen lopetuksen paikka Torkilla, niin jäi verkko nauhaan tällä kertaa. 4 breikki palloa. Joo, nyt ruvetaan elämään niitä ratkaisuhetkiä tässä erässä, jos tästä tulee murto. Ja siinä nyt on hyvin lähellä se 4 breikki palloa tosiaan. Hyvin ottivat verkon haltuun ja pakottivat virheeseen. Oli mielenkiintoinen pomppu ton Saarisen lyönnin jälkeen. Tuli suoraan Ellalle lapaa vielä. Sai pidettyä pallon pelissä. Joo, hyvin oli hereillä siinä. Joo. 15-40. Hieno palautus linjaa pitkin. Ja sieltä se tuli, 4-0. Joo, nyt eletään ratkaisuhetkiä. Kyllä pelissä vaikea nähdä, että Torkki Saarinen vielä nousee. Mutta toivottavasti saisi vielä pari hyvää gameia tähän loppuun. Et on ehkä tässä tokaserässä tasoero vähän kasvanut. Joo. Toki sen luvuistakin näkee. Mutta hyvä terävä siitä päin. Huonosta asennosta joutui lyömään ja ei saanut mailaa oikeaan asentoon. Ai kun nätti pikkustoppari siihen. Peikkas pitkään, että lyö kovempaa, mutta sitten oli ihan viimeisesti piittaa. 30-0. Vau. Wow. 40-0. Joku joskus opetti mulle stopparia silleen, että se lyödään, kun ottaisit... Oliko se sisällä? Oli. Lusikan käteen ja sit sun pitää ottaa niinku kananmuna pöydältä. Okei. Okay. Joo. Tää itäkin laittaa täytäntöön tämä. Kannattaa. Se auttoi mua ainakin. Oliko te kentällä sitten niin? 30-15. Selvä. Nyt 40-15.
Siinä yritti Saarinen sitä spesiaalilyöntiä, mutta se on haastava lyönti. Wow. Kyllä on tehokas. Tehokas toi sillanpää viborra. Se on nyt Keimia vaille sitten ensimmäisen Finnish Padel Tourin osakilpailun voitto tälle vuodelle. Joo, näin se on, että lähellä on sillanpää saarteen ensimmäisestä kiinnityksestä. Vaikea nähdä, että vielä tulisi nousua, mutta olisi mukava nähdä muutama semmoinen hyvä game, mitä oli ensimmäisessä erässä, että saa niitä lobeja sinne syvälle. Ja oikeasti näyttää, että hei, kyllä mekin osataan, ettei teitä näin helppoa. Niin, ja kyllä he näytti ekassa erässä, että he osaa. Että kyllä, se ei kyllä ole tavallaan jäänyt epäselväksi, mutta ehkä tässä voi olla tietysti myös noin fysiikka. Tamperelaisilla on niin paljon kovempi, että mitä pidemmälle matsia mennään, niin sitä paremmin se sataa heidän laariin. Että kyllä, samaa mieltä, että se tässä pikkasen näkyy ja sillanpää Saarteinen on myös niin kuin parantanut, tehnyt vähemmän virheitä tokas eräs. Selviytymisestä vielä tässä matsissa. Hienosti haki vielä sen. Täydellinen hidastettu kulma, ei mitään mahdollisuuksia. Nolla 15. Siinä hienosti Kassu Saarinen luki pienen hidastetun pudotuksen siihen etukentälle ja ohitti. Joo, sieltä taisi kuulua sillanpäät kesken pallo, että oi sori, pallo oli vielä pelissä, kun huomasi, että löi suoraan lapaa tuohon Saariselle, niin saana. Saarinen joutui juosta vielä kulmaan, mutta ei saanut. Tasa 15. Vähän karkas siinä nosto. Ollaan nyt tilanteessa kahden pallon päässä. Otteluvoitto sillanpäällä ja Saarteissa. Kyllä. Loistava syöttö. Kolkyt, kolkyt. Hyvin pelasivat. Ensimmäisen sai ihan sinne häkkiin kiinni ja vielä sen taisteli sillanpää peliin, mutta sitten ei mahtanut mitään Saarteinen Saarisen loistavalle lyönnille. 40, 30 ja niin sanotusti unelma elää. Mikä blokki? Ai, kyllä! Ai, siinä oli wow. Paikkaa, siinä oli paikkaa. Tarjottiin ottaa tää game kotiin, mutta hienosti puolusti, taisteli sillanpää Saarteinen vielä. Se on 40-40 ja ottelupallo.
kultainen pallo. Mutta myös ottelupallo. Kyllä, ja unelma elää. Jotenkin tulee hieno fiilis tosta, kun Torkki Saarinen tuulettaa noita gameja tuolla tavalla. Niin tulee mahtavaa kyllä energiaa siellä. Kyllä, kyllä. Vielä taistelevat pelissä mukana. Seuraavaksi pitää ottaa breikkiä, mutta yhden otti jo ekas eräs, niin ei se tietenkään mahdotonta. Game kerralla, ei sitä kannata pidemmälle miettiä tässä. Ei todellakaan. Nyt on taistelu kovas. Ai, hieno pallo. Kyllä, iso hyllä. Toivottavasti sieltä yleisö antaa aplodit. Kassu Saariselta, hälytön taistelu, ja kuulette varmaan myöskin... Huudot sieltä, että siellä mennään. Upeata taistelu, hieno pallo. Taas tuonne lasi sai hyvän syötön, ja nyt ollaan taas kahden pallon päässä mestaruudesta. Nyt me ei tässä pelissä olla nähtykään tätä rystyvolleita vielä montaa kertaa, mutta on se komea. On se hieno. Tota ei monella pelaajalla ole. Ja nyt on 4 ottelupalloa. Ja nimenomaan niin, että se käänsi tuohon häkkiin. Aivan mahtava lyönti. Hieno lyönti Saarteiselta. Se päättyy. Mahtava pudotus siihen seinän vielä. Kyllä mun mielestäni Minna Torkki ja Kassu Saarinen voi olla ylpeitä esityksestä. Ehdottomasti. Ehdottomasti. Nähtiin hienoja palloja, ja Torkki Saarinen pääsi myös haastaa monessa ja painostaa Sillanpää Saarteista. Et tosi hieno finaali. Kyllä. Voivat olla ylpeitä esityksestä. Ehdottomasti. Kyllä, toi. Kyllä se vaan hieno myös päästä niin kuin ennakkoon kovempiin vastaan aina pelaamaan. Joo, vapautuneesti sanovat, että pääsee pelaamaan. Se jos jokin on niin kuin parasta. Että kyllä. Se on niin sanotusti ilman paineita, kun pääsee kentälle. No niin, miten se klousataan nyt tämä matsi? Oliko siinä vaan tasoero niin kova vai mitä Joni sanoi? Niin, no ehkä mä lähtisin siitä, että Ella ja Saana on tässä todella selkeästi niin Suomen naisissa niin ihan ykköspari. He näytti tänään sen jälleen kerran ja miksi se on. Ja hyvä vastuksen nyt sieltä sit sai, mutta tänään ei riittänyt sitten sen enempää, mutta hyvin mun mielestä sieltä 4 gamea kuitenkin syötön murtoa, tosi pitkiä palloja pystyi haastamaan monissa gameissa. Tässä Mikko mieltä? No samaa mieltä, että ei tainnut, oliko näin, että ei ollut hävinnyt yhtään gamea tähän mennessä turnauksessa. Kyllä. Saarteinen Sillanpää, eli 4 gamea kun heiltä ottaa, niin on tosi hyvä suoritus ja hienoja palloja, monta golden pointtia nähtiin. Niin kuin jotenkin, mä oon edelleen fiiliksi siitä tosta peli-ilosta, millä Kassu Saarinen ja Minna Torkki väänsi tossa. Mut onnittelut Sillanpää Saarteinen, mahtava ottelu ja turnausvoitto. Ja siellä itse asiassa Pete Seppälällä on tuoreet mestarit piina penkissä. Ole hyvä, Pete. Siellä fiilistelyä. Sen verran voin kertoa Ella ja Saana, että tuolta studion puolelta saitte aika kauniita sanoja äsken. Muun muassa Mikolta, muun muassa Luolamaan Jonilta. Paljon tuli kehuja. No, ei kehu turhasta tullut, mutta vähän erilainen matsi mitä välieräiksi. Oli se erilainen, että vastustajat aloitti tosi hyvin ja pelasi hyvän pelin. Oli vähän erilainen, mutta ihan kiva oli pelata. No, ootte sitten vähän aikaa saanut näin tiukkaa avauserävastusta. Mitä tänään?
Kyllä välillä siis, jos yleensä alut on sellaisia niin kuin tahmeita, eli jos toinen pela, niin kuin tiimi pelaa tosi hyvin alkuun, niin totta kai voi tulla tällaisia niin kuin tiukempia eriä, mikä on ihan hyvä, me tykätään näistä. Niin. Mutta joo, siis välillä tulee. Nyt kun on katsonut tässä muutaman matsin tänään teidän peliä, niin teillä on aika selkeät sävelet, eli Ella aloittaa syötöt ja sitten taas Saanalle tulee kultaiset pallot tuossa, että onko tämä ollut aina näin vai te olette huomannut, että näin se vaan toimii? Joo, kyllä me ollaan silloin jo päätetty etukäteen, että mä aina aloitan erät syöttää ja Saana ottaa aina kultaiset pallot, niin sitten tulee hyvä rytmi Saanalle niihin, että tottuu siihen, että ottaa aina sen tasatilanteen pisteen. Mikäs teillä on nyt sitten seuraava turnaus, mihin te osallistutte? Meillä on itse asiassa ensi viikonloppuna Padel 247 miehet C-luokka. Siellä on aika iso kaavio, niin me mennään sitä vääntää sinne. Mä oon sitä mieltä, että tuolla pelillä, mitä te eilen ja tänään olette esittänyt, niin te laitatte aika monta miespari nippuja. Mun puolesta ne laittakaa nippusiteisiin ihan jokainen pari siellä miesten kisassa. Hei, paljon onnea teille ja hyviä pelejä keväässä. Kiitos paljon. Kiitos. No niin, siinä oli mukava kuulla voittajien kommentit. Hyvällä fiiliksellä ja haluavat tiukkoja matseja. Se on hyvä, että silloin kun joku voisi tavoitella 6-0 voittoa, mutta he mieluummin ottaa varmaan se 7-5 voitto, että on saanut kunnolla haastetta. Joo, ja sen verran Elä Saanan kanssa oli puhetta, niin mä luulen, että he kanssa lähtee jossain välissä keväällä hakemaan kovempia pelejä. Varmaan Ruotsin suunnalla suunnilta, mistä on tosi vahva paraskeinen ja kova taso ja varmaan jotain muitakin KV-turnauksia mahdollisesti, mutta kyllä se ehkä näin on, että Suomesta heille ei tällä hetkellä löydy sitten tämmöistä vastustajaa, että tulisi 7-5 ja 6-4 gameja. Joo, se on juuri näin, että vaikea nähdä, niin kun, mikäli me ei nähdä Veera Knutia ja Emma Lainetta mukana, että Sillanpää Saarteinen häviäisi ottelun näissä Finnish Padel Tour-turnauksissa. Mutta hieno homma, että tosiaan kansainvälisiä pelejä, mutta myös se, että sitten miesten C, miesten B-luokkaan, että ensi viikonloppuun tosiaan he menee miesten C-hän tuonne Padel 247 Nokialle, kahden viikon päästä kotiturnaus Padel West B-luokka. Eli sinne vaan vielä mukaan haastamaan Suomen parhaita naisia. Ilmoittautuminen muistaakseni Westin turnaukseen on vielä auki. Ja sitten vielä nopeasti mennään käymään tuolla hikipisteellä. Eli nyt me ollaan saatu upean finaalin pelanneet Kasu Saarinen ja Minna Torkki myöskin. Ole hyvä. Pakkohan tässä on nyt ottaa teijätkin finaalin hävinnyt pari, mutta todella hienoa peliä. Te olitte niin iloisena tuossa vielä, vaikka hävityn matsin jälkeen, niin hyvällä tuulella. Ja musta olisi ollut sääli, ettei oltaisi sitten kuullut vielä teidän näkemyksiä matsista. Olette sitten tyytyväisiä, mitä finaali meni? No, kyllä täytyy sanoa, että ihan tyytyväinen. Koko ajan oli semmoinen olo, että oli ihan pelis mukana. Et aina ei ollut, kun Ella ja Saana vastaan pelannut. Et välillä on ollut semmoinen olo, että pallot vaan viuhuu ohi. Mutta tänään oli semmoinen olo, että me oltiin ihan pelis mukana. Toka erä nyt sitten alkoi vähän viuhua, että menetettiin vähän sitä otetta siinä. Tosi yleisöön meneviä palloja, oli pitkiä ja hienoja suorituksia. Saitte paljon uploadeja, yleisö viihtyi. Tykkäsittekö te, että onko teillä aina näin varmaa peliä, näin viihdyttäviä pitkiä palloja, onko se tyypillistä teille? No siis totta kai mä tykkään kikkailla aika paljon. Nyt mulla jäi kikat vielä vähin tuossa, mutta kyllä me painettiin tuolla. Ei tullut vielä selän takaa lyöntiä eikä jalkoja välistä, mutta kyllä me nuoruuden innolla painettiin haastajina tuolla. Ja ihan siis muutama golden pointti olisi voinut kääntyä toisinpäin vielä. Mutta täytyy myöntää, että he on kyllä aika hyviä tällä hetkellä niin kuin ihan Suomen ykköspari, että ei me huonoille hävitty. Ei niin. Että kyllä he on tosi hyviä. Mutta jos jotain jää teistä mieleen, niin levittäkää tuota peli-iloa, mikä teillä on, niin ympäri halleja, missä ikinä pelaattekin, niin se tarttuu meihin muihinkin. Kiitos paljon. Kiitos. Kyllä tässä jässä, tiiäksä, kun vaan pääsee tuonne kentälle, niin se on jo iloinen asia. Kiitos. Terveenä pelaa, niin. Niin, just näin. Se on vaan iloinen asia. Tai ainakin niin terveenä kuin tässä jässä ja tässä kunnossa pystyy olemaan. No niin, toi oli hyvä. Terveiset kaikille katsojille, ettei muuta kuin halleille pelaamaan. Iästä riippumatta. Se tahansa. Kiitti. Hyvä, kiitos. Siinä oli hieno esimerkki mun mielestä, kun pelataan rakkaudesta lajiin. Oikeasti kaikilla pitää olla kivaa, oli se turnaus tai treeni tai mikä vaan, niin
se ehkä kertoo, miksi tästä padelista aika moni tykkää. Sosiaalinen ja upea peli.